Vaan yks elämä, vaan yks raita. Yes, Fabrice Katambi haastattelussa. Ei ole tällä kaudella vielä juteltu, niin mitä on pre-season on mennyt? Että? On ihan hyvin mennyt tähän asti. On mennyt hyvin. Mites on joukkue vaikuttanut? Aika paljon taas uusia pelaajia tullut ympärilleen, niin miten tuo joukkue on hitsautunut yhteen? On niin hitsautunut tosi hyvin yhteen, että ollaan saatu tosi oikeisessa vaiheessa joukkuetta kasaan. Ja se on niin kuin auttanut meitä tosi hyvin, että nyt kun kausi lähenee, niin ollaan jo totuttu. Pelaa niin toista mukaan. Miten se oma pre-season? Olet myös päässyt aika paljon pelaamaan. Joo, ihan hyvin on mennyt. Suomen kapissa pääsi pelaa aika kiitettävästi. Ja muuten mennyt ihan hyvin. Treenit on sujunut tosi hyvin ja mennyt hyvin omalta osalta. SJK Akatemia vastasi huomenna. Mitä ajatuksia tuosta pelistä? Tulee varmasti olemaan niin hyvä peli meille. Hyvä peli meille. Oletan, että tullaan dominoimaan tuo peli ja tekemään paljon maaleja. Niin ainakin olettaisiin meidän joukkueen, että tullaan niin kuin, voittamaan niin selkeästi. Kyllä. Kausi lähenee. Mitä ajatuksia siitä? Tässä ei enää monta harjoituspeliä jäljellä. Joo, no kyllä sitä on odotettu tosi paljon. Tässä on kuitenkin yli 4 kuukautta pre-season, niin kyllä sitä odottaa tosi paljon.